tässä videossa mä esitellään mun hajuvesia. Ja mä samalla arvostelen. Joo. Eka niinku tällainen. Tätä mä käytin ykkösellä tosi paljon ja tää tuoksuu ihan sairaan hyvältä. Mä annan tälle arvosanaksi 4,5/5. Tää ei oo niinku paras. Sitten mun lemppari. Tää on niinku oikeesti mun lemppari. Tää tuoksuu niin hyvälle. Tälle mä annan täydet 5/5. Sitten tällainen. Tätä mä käytin niinku silloin kun mä sain tän. Tää on kans tosi hyvä. Mä annan tälle 3,5/5. Sitten tällainen Fake Salted Genera. Tällainen. Mä annan tälle 4/5. Tätä mä käytin silloin kun mä sain tän niin ihan sairaan paljon. Sitten, joo, tää oli siis kakkosella mun lemppari. Huomaatte varmaan. Joo, mut tää tuoksuu niin hyvälle, mä rakastan tätä. Tää on 5/5 kans. Mä en tiedä missä mä kuvaan tätä videota. Sitten, mä en oo tätä hirveästi käyttänyt. Mä en tiedä mistä se johtuu. Vaikka tää on ihan sairaan hyvä. Joo. Siinä ne oli. Saiko tää oikeesti loppu? No, mut moi moi! Me nähdään siis aamuketrendin videossa.